Kotihoidon lähihoitaja menee asiakkaan luo palvelu- ja hoitosuunnitelmassa sovittuna aikana. Päivittäinen asiakaskäyntien määrä vaihtelee riippuen työvuorosta ja viikonpäivästä. Tullessaan hoitaja kirjautuu älypuhelimella Pegasus mukana toiminnanohjausjärjestelmään. Puhelimesta näkyy päivän työsuunnitelma ja asiakkaan hoitosuunnitelma, eli hoitotoimenpiteet ja sovittu hoitoaika. Hoitaja tekee asiakasta koskevat kirjaukset puhelimen avulla ja kirjautuu lopuksi ulos toiminnanohjausjärjestelmästä. Asiakaskäynnit tehdään pääsääntöisesti yksin, mutta tällä kertaa käynnillä on mukana lähihoitaja-opiskelija. Asiakkaiden hoidon painopistealueita ovat hyvä ravitsemus, arkiliikkuminen ja turvallinen lääkehoito. Lääkkeet ovat yleensä valmiiksi jaettuna annospusseihin tai hoitaja jakaa ne lääkeannostelijaan. Lääkehoitoa toteuttaakseen hoitajalla tulee olla siihen riittävä kelpoisuus ja kotihoitoyksikössä suoritetut lääkehoitoluvat. Hoitaja avustaa asiakasta pukeutumisessa ja henkilökohtaisen hygienian hoidossa, jos hän ei suoriudu niistä itsenäisesti. Liikkuminen on tärkeää, jotta asiakas voi asua kotona mahdollisimman pitkään. Hänen kanssaan tehdään liikkumissopimus, jolla tuetaan arkiliikkumista. Yksinkertaiset liikkeet ovat hyvää treeniä maan lihaksille. Asiakas opastaa opiskelijaa aamiaisen valmistamisessa. Asiakasta aktivoidaan tekemään itse mahdollisimman paljon niitä arjen toimintoja, joista hän suoriutuu itsenäisesti tai avustettuna. Kotiin on saatavilla ateria, kauppa, turva ja siivouspalvelu. Hoidot. Hyvin. Ei mitään hätää ole. Ei. Tonne on mitkä ne on ne, mitä sä aina? Viikoittaisen kauppapalvelutilauksen voi tehdä asiakkaan kotona tai kotihoidon työpäivä. Varmaan joku päivä. Kiitos. Kiitos sulle. Kiitos. Heippa. Hei hei. No niin. Otas. Moikka. Seuraavan asiakkaan luo mennään kävellen, pyörällä, autolla tai julkisilla liikennevälineillä.